Mieluummin kuin, että mä esittelen ihmisiä, niin olisi kiva kuulla, miten sä näet itse itsesi. Joo. Miten sä itse esittelisit itsesi. Ja toi on aika semmoinen mind trip tietyllä tavalla, koska se on semmoinen kysymys, mikä vastaus varmasti muuttuu ihan niin kuin päivätasolla. Kyllä, kyllä, joo. Eikä muista kaikkea rooleja. Kyllä. Siinä on aina jotain tota. Joo. Ei mitään, mennään vaan, katsotaan. Kuka on Yusuf Guled? Joo. Sä oot ollut aikaisemmin mun podcastissa, mutta se oli aikaisempi versio susta. Joo, kyllä, se on kyllä. Kuka on tämänhetkinen Yusuf Guled? All right. Niin oliko se kysymys? Aloitit sen? Aloitetaan alusta. Mä olin ihan oma tota. Ei. No siis se kuuluu tähän hommaan. And it's okay. Joo. Mikään asia ei tuu mun mielestä. Niin kuin, scripted things are scripted things. Kyllä. Ja sit niin kuin life happens. Joo. Life is raw. Life is unfiltered, tiedätkö? Mm. Ja mun mielestä toi on ehkä semmoinen asia, mitä mä haluan pitää mun podcastissa. Joo. Tiedätkö, niin kuin, että se on vaan tällaista, mitä se on. Kyllä, kyllä. Ei kaunistella asioita, ei tehdä asioista. Niin, ei meikata liikaa, niin sanotusti. Joten it's all good. Kuka on Yusuf Guled? All right. No, mä oon tota helsinkiläinen, 37-vuotias ja rehellisesti sanottuna niin monirooline sanoisin itsestäni. Isä, puoliso, erikoistuva lääkäri, mitäs muuta tulee mieleen, sisällön tuottaja. Nämä on ainakin ne, mitä tota, intohimoinen lukija, kirjan lukija. Se on semmoinen, mitä. Ja tämä on hyvä, monta roolia. Joo. Identiteetti koostuu rooleista. Kyllä. Mikä on sulle sun mielestä tärkein rooli? No mä näistä rooleista itse asiassa, kun mennään eteenpäin, niin mä näen aina sillä tavalla, että niinku meillä on aina, me ollaan jossain roolissa, tiedätkö? Me ei voida aina olla esimerkiksi niinku johtajaroolissa. Me ollaan joskus seuraajana, joskus me ollaan niinku perheen kanssa, meillä on ihan eri roolit ja sit pitää siihen sopeutua. Mutta sitten kun sä oot taas jossain ulkona, sä oot töissä, sä teet jotain, niin se vaihtuu. Niinku, mä tykkään siitä, käytetään välillä semmoinen niinku sana maski. Meillä on niinku erilaiset maskit. Ja välillä se kuulostaa vähän silleen, että se on niinku feikiltä, että niinku, miksi sulla on niin paljon maskia. Mutta se voi olla niinku kavereiden kanssa samalla, kun sä oot sun vaimon kanssa tai sun lasten kanssa tai sun vanhempien kanssa. Se muuttuu ihan automaattisesti silleen. Niin. Jep, ja sitten kun eletään, no aina on puhuttu sellaisesta aitoudesta, että ihminen on erilaisia arvoja, mitä ihmiset pitää niinku tärkeinä, hyvinä, ja yksi sellainen on aitous. Kyllä. Mutta sitten just toi dilemma tuossa, että tarkoittaako aitous sitä, että mä heitän mun lapsen kanssa samaa läppää, mitä mä heitän mun tosi läheisen kaverin kanssa, tai puhun samalla tavalla. Joo. Niin mä veikkaan, että siinä on tommonen kysymys. Ja musta tuntuu, että ketä tahansa pohtiva ihminen haluaa, ihan sama mitä ihmistä ajattelee meistä, mutta me halutaan aineskin, että ne ajattelee, että me ollaan aitoja. Eikö se ole semmoinen asia, mitä me halutaan? Joo, ihan sama, niin kuin, että haluat sä, että se pitää sua tällaisena tai tollaisena, mutta jokainen haluaa, että niitä pidetään aitona. Joo. Ja sitten toi aitous, niin se on semmoinen, se ei ole semmoinen niinku staasi, että sä et niinku, tänään sä oot niinku tämä, vaan se on semmoinen, että sä kehityt koko ajan. Sulla tulee uusia asioita, niinku ihminen ei jää siihen samalle tasolle, vaan se on semmoinen itsensä aina kehittyy, tulee uusia asioita ja uusia ideoita, uusia kavereita, niin se on pakko kehittyä. Sä puhut kirjallisuudesta, millaista kirjallisuutta sä luet? Itsensä kehittämistä, historiaa, psykologiaa, sitten myöskin niinku suhde, erilaiset suhteet, kaikki tämmöiset niinku kiinnostaa ja niin. Sanoisin, kaikki kiinnostaa, mutta nämä on niinku semmoiset mun elämänkerrat, no, se tulee varmaan historiaan. Niin. Toi kuulostaa aika samanlaiselta kirjavalikoimalta, mitä mulla on. Paitsi, että ehkä mulla, no joo, periaatteessa joo. Ja sitten mä yritän myös noiden lisäksi, mikä periaatteessa kuuluu tuohon samaan self-help-genreen, on luovuuden ymmärtämistä. Tosi ja miten kehittää sitä, ylläpitää sitä. Joo. Se asia
mutta se taas liittyy psykologian ja ihmismieleen ja ihmisaivoon ja neurologiaan tietyssä, tietyssä niin kuin. Tuosta puheen ollen, mulla oli just se viimeisin, mitä mä luin tuohon niin luovuuteen, niin mikä sen kirjan nimi oli? Varasta kuin taiteilija, oliko se semmoinen? Joo, mä oon lukenut sen kirjan. Se on, joo, mä ajattelin, että sä oot lukenut, niin se just sopii tähän. Niin kuin, niin. Oot sä lukenut? Joo, oliko se viimeinen kirja? Se on viimeisin kirja nyt, mitä mä luin, ja helppolukuinen, ja itse asiassa mä luen sen vuosittain. Joo. Se on semmoinen nyt tullut tapa. Mulla on joitakin kirjoja, mistä mä tykkään, että mä käyn niin kuin nopeasti ne läpi, että ne on sille vuotuinen rituaali. Joo, mä ymmärrän täysin. Mulki on sellaisia kirjoja, mitä mä niin kuin oon lukenut enemmän kuin kerran. Mm. Ja sitten on joitain sellaisia kirjoja, mitä niinku, just että vuosittain pitää lukea. Mä halusin kuulla, mitä muita kirjoja sulla niinku liittyy siihen. Vuosittain se. Joo. Mä tein semmoisen listan viime vuonna. Mulla on jossain kirjoitettuna. Mä tykkään aina kirjoittaa ne ylös. Mutta nyt mitä mä muistan, siinä on ainakin se, mikä tämä leadership, tämä Maxwellin, John Maxwell. Okay. Se on semmoinen, mitä mä tykkään paljon lukea hänen kirjojaan, ja hän puhuu paljon niin kuin johtajuudesta ja tämmöisestä. Oliko se 12 lakia vai 24 lakia niin kuin johtajuuteen? Tosi niin kuin semmoisia hyviä juttuja siinä on. Sitten Malcolm X on semmoinen mun listalla, että mä luen joka vuosi. Niin elämänkerta. Läpi, elämänkerta. Niin mä oon kuullut, että se on tosi vakuuttava. Se on tosi vakuuttava oikeasti. Niin kuin, että, ja ehkä mä muistan nyt heti tulee mieleen hänestä se, kun hän oli niin kuin siinä Bostonin yliopistossa ja hän teki jonkunlaisen luennon. Mm. Sitten hän näki siitä ikkunan toiselle puolelle, niin siellä oli semmoinen asunto, missä hän asui, kun hän niin kuin ryösti ihmisiä ja huumeita käytti ja silleen, niin hän reflektoi siinä. Että niin kuin nyt hän on täällä ja oliko se joku 50 vuotta sitten, niin hän oli niin kuin tuolla toisella puolella, niin se oli niin semmoinen niin kuin mikä jäi kyllä tosi paljon mieleen. Niin. Vitsi, mä oon itse miettinyt, että et pitäisi lukea se kirja, mutta tää nosti niinku kiinnostuksen siihen. Mä suosittelen oikeasti, se on niinku semmoinen, että siinä on paljon semmoista, niinku, ja sitten toinen mikä niinku hänessä on se, niinku, että hän on niinku itse opettanut, kun hän oli vankilassa, niin hän luki niin paljon asioita ja sitä kautta niin hän kehitti itseensä. Ja varsinkin varmaankin se myöskin hänen persoonallisuus oli semmoinen, että mikä niinku, periksi antamaton karismaattinen tämmöinen, niin, mutta varmasti just näin, niinku, että huomaa, niinku, että kun ihminen alkaa lukemaan ja kirjallisuutta, niin huomaa, miten se niinku vaikuttaa siihen henkilöön. Miten se on vaikuttanut suhun, kun sä luet kirjallisuutta? Oot sä itse huomannut, millaisia asioita? Joo, kyllä mä oon tosi paljon huomannut. Mä aloitin tämän, mä en tiedä, mä aina tykkään tehdä tavoitteita, ja oliko se 2021 mä aloitin tälleen, niin kuin, mulla oli tavoitteena 52 kirjaa. Sitten se onnistui hyvin, ja sitten 2022 sama juttu, se meni jo yli niin kuin joku 60 jotain, ja niin mä huomasin heti sen ensimmäisen vuoden aikana, että niinku miten niinku avarakatseisempi ja niinku pystyi niinku melkein kenenkään tahansa vaan juttelemaan. Mm-hmm. Ja sitten niinku heti alkaa synkkää, että niinku heti kun ymmärtää toista henkilöä, että mistä hän tykkää, ja sitten sanoo, että no sitten saa ehkä enemmän niinku ideoita häneltä silleen ja silleen. Niin, ja antaa, niinku mä itse mä oon semmoinen henkilö, että niinku mä saan paljon niinku ideoita kuuntelemalla, että niinku siinä on erilaiset niinku miten henkilö oppii, niin mun on semmoinen, että mä tykkään kuunnella ihmisiä. Mulla on sama. Sille. Mä en lue kirjoja. Nyt mä oon huijannut, että mä kuuntelen äänikirjoja. Joo, ei mitään, se on hyvä. Se on tosi hyvä. Mutta mä uskon silti, että lukeminen, että se on itsessään semmoinen prosessi, mikä vaatii tosi paljon keskittymistä. Kyllä. Ja mä uskon, että niinku, jos puhutaan semmoisesta niin kuin healthy diet, että sä syöt proteiinia ja tällaisia eri juttuja, niin mä luulen, että semmoinen healthy mind, mindset, tai niin siihen tarvii, siihen kuuluu tietyn verran lukemista. Kyllä. Ja sitten myös kirjoittamista. Ehdottomasti, ehdottomasti. Varsinkin tuosta kirjoittamisesta puheen ollen, niin kirjoittaa kädellä. Että oikeasti se taito on jotenkin niin, kuin niin paljon hävinnyt meiltä. Et niin kuin, mä käytän tosi paljon siis itse tietokonetta, ja siis mulla on tämä Evernote, varmaan tiedät sen ohjelman, niin se on niin kuin mun yksi suosikeista, ja siihen mä kirjoitan, se on niin kuin semmoinen päiväkirja. Mutta samalla kun mä käytän sitä, niin mulla on päivittäin, niin mulla on mukana niin kuin semmoinen päiväkirja. Mm. Että mä kirjoitan jotain, jos tulee ideoita mieleen, en jotain niin kuin tavoitteet, mitä mä haluan tehdä, niin se on aina siinä mun käden niin kuin ulottuvilla. Mm.
Et mun mielestä, ja mä oon itse asiassa huomannut, kun mä uudestaan aloitin niin kuin kirjoittamaan niin kuin kädellä ja käyn läpi sen kuukauden ja teen, niin miten se on vaikuttanut mun niin kuin positiivisesti. Miten se on vaikuttanut positiivisesti? Se on jotenkin niin kuin siinä, no esimerkiksi Koranissa, niin Allah mainitsee, että, niin kuin, että, niin kuin, että kirjoittaa allama bil qalam, että hän opetti kirjoittamalla kynällä. Eli pelkästään kun sä käytät sitä kynää, niin mun mielestä jotenkin se prosessoituu paremmin. Se jää niin kuin relevantiksi niin kuin enemmän kuin se digi. Mm. Että se niin kuin digi on jotenkin, se on niin kuin, vähän niin kuin jotenkin, se on kauas susta. Mutta kun sä kirjoitat, teet itse, niin sä huomaat ja sä muistat paremmin ja jotenkin mä itse olen huomannut siinä. Siis tosta on kirjoitettu ja on paljon luentoja, missä puhutaan, että pitäisi niin kuin kirjoittaa varsinkin niin muistiinpanot ja tällaiset asiat. Ja kirjoittaminen ylipäätänsä niin kuin prosessina on tosi hyvä. Mä muistan yksi päivä, mulla oli mua masensi ja ahdisti tosi paljon. Ja sitten mun vaimo sanoi silleen, että hei, mitä jos sä niin kuin kirjoitat noi asiat? Sitten se antoi vaan mulle niin kuin kynän ja vihkoja. Mulla on tosi paljon vihkoja, vaan sen takia, koska mä oon silleen, että no niin. Ja sitten mä oon semmoinen välinen urheilija, niin mä aina katson silleen, että täydellinen vihko. Tiedätkö, että mä miettii sitä ja sitten mulla on ihan tosi paljon vihkoja ja sitten mä oon aloittanut ja lopettanut ja niin edelleen. Ja mä ymmärrän toi. Sitten mä otin sen vihon ja sitten mä olin vaan silleen, että ei jaksaisi yhtään mitään. Mutta sitten mä olen vaan kirjoittaa niin kuin how I feel. Ja sitten jossain vaiheessa, kun mä oon saanut ne siihen, niin sitten mä olen heti niin kuin mun niin kuin ajatukset meni silleen, niin kuin, että okei. Nyt mä oon sanonut noita asioita, mutta mitä mun pitäisi tehdä ja mihin mun pitäisi keskittyä. Sitten mä niin kuin jotenkin aloin organisoimaan mun asioita niin kuin päässä, että se auttoi se prosessi ja sitten loppupeleissä, niin kuin, että se ei ole semmoinen, että sä saat ahdistuslääkkeen ja yhtäkkiä ahdistus lähtee tjumpiin, vaan se on tosi semmoinen. Se on vähän pidempi prosessi. Se on pitkä prosessi. Se vaatii tosi paljon sellaista niin kuin ponnistelua ja sellaista niin kuin uskomista. Kyllä. Ja mun mielestä siihen tulee just se, että asiat on niin totta, niin paljon totta, riippuen siitä, että kuinka paljon sä uskot niihin. Joo. Ja toi on mun mielestä tosi outo juttu, että niin kuin tää todellisuus on niin subjektiivinen. Kyllä. Ja sit usko tulee siihen, että kuinka paljon se on totta sulle. Mm. On tiettyjä asioita, mitkä niinku aurinko nousee aina. Ja kyllä. Niinku, et niinku, päivät ja yöt, niitä ei kiinnosta, mitä mieltä saat siitä asiasta. Mutta semmoinen niinku, niinku merkitys ja et miten sä niinku koet jonkun asian. Joo, miten me itse niinku koetaan. Niinku, et sama tapahtuma, mutta sitten me nähdään se eri tavalla, eri perspektiivistä. Mm. Ja kuitenkin, jos joku olisi videoinut, niin se olisi tapahtunut samalla tavalla tai henkilö olisi puhunut samalla lailla. Mutta jotenkin sä koet, että niinku, se oli positiivinen ja sitten mä koen, että niinku, ei hänen ääni oli tällä tavalla, hän katsoi mua sillä tavalla. Mm. Sitten mä niinku, prosessoin sen eri tavalla. Kyllä, ja sitten se tulee vielä siihen, niin kun, että nyt kun puhutaan niin kun self-helpista, ja, niin kun, tai ehkä johtaa siihen, että niin kun todellisuus on niin paljon, mitä sä uskot sen olevan, ja millaisia niin kun narratiiveja sä kerrot itsellesi. Mm. Ja sitten mä oon nähnyt ihmisiä, jotka on tosi menestyneitä, tai silleen, niin kun, että ne on voittajia, ne voittaa aina, ja sitten mä oon huomannut, niin kuin, että miten ne lähtee asioihin ylipäätään. Mm. Ne on silleen, niin kuin, että totta kai mä meen voittaa, totta kai mä voitan tämän, tiedätkö? Mm. Ja ne menee sellaisella asenteella asioihin, ja sitten se niin kuin, jotenkin siitä tulee vaan todellista niille. Ne on tosi hyviä tyyppejä, ja mä oon tosi iloinen heidän puolesta. Mutta kaikista eniten mua niin kuin kiehtoo niiden mieli, että et miten ne niin kuin on saanut. Ne on päässyt niin kuin sinne asteelle, että niin kuin no, se mentaliteetti tai miten ne miettii, niin se on just sillä tavalla. Mutta niiden pitää uskoa siihen niin kuin täysin. Et se ei ole silleen, että mä oon silleen, että joo, totta kai mä voitan, mutta sitten sisältä ei oikeasti ole mitenkään. Joo. Eikä sillä ole mitään väliä, mitä sä sanot, vaan se on enemmän väliä, että mikä se tarina on, minkä sä kerrot itse. Mutta mun mielestä tuohon tuli, niin kuin mulla tulee niin kuin kaksi asiaa tuohon mieleen, mikä niin kuin tommonen voisi aiheuttaa. Tai silleen, yksi tietenkin, mikä mä oon niin kuin aina tykännyt, on siitä, että henkilö pitää olla, niin kuin, se on semmoinen, siinä on semmoinen periaate, että niin kuin ennen kuin sä uskot itsesi, joku muu uskoo sinun. Mm. Eli joku näkee, että hei, muttakin sus on potentiaali. Ja sitten hän alkaa olemaan sun
coach, mentori, sensei, whatever. Sillä on niin paljon nime master, jos sanotaan Star Warsissa. Kyllä. Niin, niin hän alkaa sitten niin kuin ohjaamaan ja antamaan se tieto, mikä hänellä on 30-40 vuotta, mitä hän on tehnyt, niin sä saat sen helpoksi ja pystyt niin kuin pääsemään siihen potentiaalisuuteen. Ja toinen, mikä siihen vaikuttaa tietenkin se perus, niin kuin se default-mekanismi, eli mikä, eli mulla on joitakin lahjoja, mitä sulla ei ole. Ja sulla on joitakin lahjoja, mitä mulla ei ole. Niin, eli sulla on jo perus semmoset, ne perusasetukset on jo siinä. Ja sit sä, mut niitä pitää hioa ja kehittää. Eli niinku, osa niistä on, että niinku, jotkut niinku, kehotyypit esimerkiksi sopii johonkin. Mutta jos hän menisi johonkin toiseen lajiin, niin sit se ei sopisikaan. Se, niinku, hänelle niinku, se on niinku disadvantage. Niin noin ainakin kaksi, mitä tulee mulla mieleen tosta. Sä oot ihan oikeassa sen asian suhteen, jos haluaa ulkoisesti mitata. Tai silleen, että jos sä haluat tehdä sellaisen tietynlaisen strategian, että okei, Yusuf, sä haluat olla jollain tietyllä alalla, okei, vaikka IT-alalla myydä vaikka softia, niin sit sun pitää olla joku semmoinen ihminen, jolla on tosi paljon kokemusta myynnistä ja softa myynnistä ja siitä markkinasta ja mikä siellä toimii, mikä ei, ketkä on isoja pelureita, bla bla bla, miksi ne toimii. No, sä kysyt siltä ja sitten sä teet step by step, niin kuin sä sanoit, niin kuin, ja sitten sun pitää myös miettiä sitä, että, niin kuin, että oot sä tai miksi just sinä niin kuin tähän tiettyyn hommaan, että onko sun kehotyyppi oikea tähän lajiin niin sanotusti. Okei, okay. That's everything, and, ja mä niin kuin ymmärrän ja on samaa mieltä noista asioista. Mutta mistä mä puhun on enemmänkin sillä, että sillä ei ole mitään väliä, mitä ulkoisesti tapahtuu. No on sillä väliä, ei, sillä, ei silleen, että sillä ei ole täysin ei, väliä. Okei, okay, totta kai on väliä. Joo. Syöks mä tänään vai en, silloin väliä. Mm. Että niillä on jonkunlainen connection, mutta... Mutta se sisäinen tarina ja se, että niinku jaksaa jatkuvasti yrittää ja pistää niin sanotusti 100% in a line, tiedätkö, niinku, että on ottaa kaiken niin vakavasti. Se ei tarkoita sitä, että ottaa vakavasti, että stressaa siitä, vaan ottaa vakavasti silleen, että antaa kaikkensa siihen. Joo. Niin kuin oikealla tavalla. Nyt mä en puhu silleen, että antaa kaikkensa siihen, että itkee lopuksi, että miksi tämä ei nyt mennyt näin. Niin se on niin kuin, se ei ole siitä, että hävii taistelun, vaan se on silleen, että miten sä hävit sen taistelun. Että hävit sä kunnialla? Joo. Vai hävit sä silleen, niin kuin, että lyö mua? Vai hävit sä silleen, että sä niin kuin, katot sitä suoraan silmiin ja sä sanot silleen, että ei, sä et voittanut vieläkään. Että niin kuin, right. Et se niin kuin niin kuin, tarkoitat sä silleen, että niin kuin häviämisen jälkeen, mikä sun, että oot sä niin kuin ihan, että sä et enää nouse siitä, vai minkälainen, millä tavalla sä tuut takas? Joo, millä tavalla sä tuut takas, mutta ylipäätään se, että millainen sun niinku mentaliteetti on alusta loppuun asti, että se on niinku unshaken, tiedätkö, että se on jatkuvasti siellä ja sit mitä ulkoisesti tapahtuu, niin sä et anna sen vaikuttaa sun sisäiseen mentaliteettiin, vaan sun mentaliteetti sisällä on aina ollut silleen, niinku, että okei, okay, that's my goal and that's what I want to do and this is who I am, ja sit niinku asiat tapahtuu, mutta you stay true to yourself, tulee taas takas tää aitous. You stay true to the goal and silleen, niin kuin, että semmoinen tietynlainen self-belief on niin tärkeä loppupeleissä ja siitä se tulee se niin kuin, siitä se manifestoituu sun sisältä energia ulospäin. Mä ymmärrän ton tosi hyvin ja mä uskon siihen niin kuin, tohon, mutta sitten mulla on vaan se niin kuin tossa vielä, että niin kuin, et, sanotaan, että niin kuin sä uskot itsesi ja sulla on toi, mutta mitä yleensä tapahtuu, että niinku se tarvit vähän niinku tietää niinku, että sulla on se moottori on siellä, mutta se tarvii, kun sä oot niinku, varsinkin kun me ollaan nuoria, nuorempana me tarvitaan joku, joka sitten niinku vie meitä sinne niinku ylöspäin ensin, että me tarvitaan, että joku uskoo meihin, joku sanoo, että sä pystyt tähän sille, että se on tosi harvinaista, sanotaan näin, että joku nuori 12-13-vuotias niin lähtee vaan tuohon niin kuin noin vaan. Että hän tarvii kuitenkin, että joku olisi sitten vanhemmat tai joku valmentaja, joku tietysti, niin kuin, asiantuntija. Niin, asiantuntija, joka niin kuin antaa sen. Tiettyyn asiaan. Joo, niin kuin vähän sitten, mutta tietenkin niin loppujen lopuksi on niin kuin hänen pitää tehdä, että kukaan ei voi tehdä
sen henkilön puolesta sitä. Se on totta. Se on totta. Nykyään se on kuitenkin silleen tosi helppoa, tai helppoa ja helppoa, että internet on täynnä henkilöitä, kyllä, jotka on valmis opettaa sulle ja kertoa. Se on mentori. Niin kuin, ja mä oon oppinut sitä kautta ainakin niin ihan semmoiset perusasioita. Mutta se on just se, niin kuin se outside input, että sä olit kiinnostunut tästä aiheesta ja sit sä rupesit etsimään. Sä tarvit jonkun, ja sä oot jollekin niin kuin padawan. Että niin niin sun pitää olla, että kun sä oot vielä niin nuori, sulla ei sitä kokemusta, niin jotain ehkä kirjoitetaan, jotain artikkeleja sä oot lukenut, mutta sä tarvit sitä niin kuin johdatusta. Mitä sä luulet, mitä mieltä sä oot nykynuorista? Nykynuorista, no mä sanoisin, että no, mä oon itse yksi nykynuorista vielä. Mun mielestä alle 40 on nuori. Niin mutta nykynuorissa, no nuorissa on aina potentiaalisuutta ja sitten jos sitä ei valjasta hyvin, niin siitä tulee huono sille. Ja yhteiskunta vaikuttaa siihen tosi paljon, eli minkälaisia signaaleja antaa. Mutta siitä huolimatta niin me emme voi sanoa, että niinku yhteiskunta, jokainen tekee omat päätökset. Jokainen, niinku, sen takia meillä niinku on järki. Se ei ole ehkä kehittynyt. Okei, mä ymmärrän, me tehdään virheitä. Se on normaalia meidän pitää, mutta se, että meidän pitää aina yrittää olla parempi sille, että jos me mennään siihen niin kuin victim mentality, että, niin kuin, että joku teki mulle tämän niin kuin, uhriutua koko ajan, niin ei siitä tule mitään, niin nykynuorista mä sanoisin sillä tavalla, että mä oon nähnyt jo jotkut, joilla on tosi hyviä ja ne tarvii johdatusta, eli ne kehittyy ja jotkut on taas niin kuin hällä väliä, että TikTokissa on ja tekee tämmöistä ja mitä tahansa, niin sille, niin tämän mä sanoisin. Joo, siis mun mielestä, no mä oon ollut nuoriso-ohjaajana. Joo. Ja mun mielestä se on ollut tosi arvokas ja tosi merkityksellistä työtä. Ja sitten mitä mä oon huomannut, ja se oli just silloin niin kuin pahimpina korona-aikoina. Joo. Ja sitten niin kuin palveluita laitettiin kiinni tai tehtiin etäisesti ja niin ja näin. Ja sitten mä huomasin siinä, että kuinka paljon ihmiset käyttää, varsinkin nuoret käyttää aikaa niin kuin koneissa ja puhelimissa. Ja sitten mä oon itsekin käytän mun mielestä ihan liikaa puhelinta, kyllä, mikä aiheuttaa mulle ahdistusta ihan tietoisesti. Sitten mä vaan ajattelen silleen, että mä oon kuitenkin elänyt 30 vuotta tässä maailmassa, mikä ei ole hirveän pitkä aika. Nähnyt asioita, kokenut asioita. Ja sit mä koen silti, ja mä tiedostan, mistä mun pahoinvointi tulee, koska mä koen, että mä oon kuitenkin sellainen ihminen, että mä selvitän asioita johonkin pisteeseen. Tietenkin aina voi selvittää enemmän. Ja sit mä vaan ajattelen, että sä oot nuori ihminen, ja sä et niinku tiedosta näitä juttuja, miten sun keho toimii ja miten sun mieli toimii ylipäätänsä. Ja noin on sellaisia asioita, mistä mä luen ja kuuntelen podcasteja tai videoita ylipäätänsä. Niin sit se voi olla tosi vaikeeta niinku nuorena ihmisenä, että sulla on jatkuvaa semmoista instant gratification, että sä saat koko ajan sitä niinku dopamiinia. Sitten dopamiinin semmoinen tietynlainen balanssi vaikuttaa meidän aivokemiaan siihen, että jos saat liikaa, niin sitten se crashaa. Ja sitten kun se crashaa, niin sä koet tietyllä tavalla. Ja sitten mikä voi johtaa taas toisenlaiseen addiktioon. Ja musta tuntuu, että niinku tää on tosi, tosi ongelmallinen, mutta sitten eletään kuitenkin vapaa markkinassa ja ketä ei pakoteta mihinkään. Ei niin. Niin en mä tiedä, toi on niinku tough one. Mitä sä antaisit, jos sä näkisit itses tässä, niinku, että sä olisit, mitä sä sanoisit itsellesi, jos sä olis nytten 14, 15, 16, 17-vuotias? Mitä sä sanoisit itsellesi? Ja tällaisessa tilanteessa, missä on TikTok? Tällaisessa tilanteessa mun mielestä, mitä niinku nuori tarvitsee niinku kehittyäkseen, niinku, tää mun mielestä, mä yritin koko ajan samalla miettiä, kun sä puhuit, niin oikeasti niin suurin osa tai mitä mä näen ainakin, niin vanhemmilla on tosi niinku suuri vastuu. Ja ne pystyy vaikuttamaan todella niin kuin paljon niin kuin lapseen niin kuin,
epäsuoranaisesti tai suoranaisesti. Mm. Joten se, niin kuin, se vaan tarvitsee niin kuin myöskin sitä viisautta, miten puhua heille. Mä en muista, kuka sanoo. Eikä aloittaa sitä ehkä siinä niin kuin 15-16-vuotiaana. Ei todellakaan. Se on jo menetetty. Mulla ei vielä lapsia, mutta monesti mitä mä oon huomannut on, että se on tosi surullista, niin kuin, että mulle tulee pariskunnat sanoa, että niin kuin nauti elämästä nyt, kun sulla ei ole vielä lapsia. Tiedätkö? Sitten mä oon silleen, niin kuin, että what's that supposed to mean? Like, okei, okay, ei sulla... You don't have fun all the time, but who does have fun all the time? Tiedätkö? Ja sit silleen, niin kuin, että you have a kid and you're saying stuff like that, tiedätkö? Niin kuin, that's really sad. Mun mielestä lapsenhan pitäisi olla siunaus, tiedätkö? Niin kuin, sille, ja tietenkin jokaisessa siunauksessa on omat haasteet. Niin, mut toi oli, mä en tiedä kuka sanoi tälleen, mutta se oli sillä tavalla, että, niin kuin, että ensimmäinen seitsemän vuotta ole heidän, niin kuin, en leiki heidän kanssa. Seuraat 7 vuotta, opeta heille ja viimeiset 7 vuotta niin ei ole niin kuin heidän kaveri ja toivottavasti se jatkuu niin kuin yli sen 7 vuoden. Mut se just niin kuin, eli 7 vuotta se on niin kuin ensimmäisestä, mutta sitten 7-14 niin se on silloin milloin sä opettaisit heitä. Niin olisi ihan mitä tahansa rutiineja, olisi sitten uskonnosta, olisi niin kuin, koska sitten kun se on niin kuin 15 niin se on jo peli on menetetty, että jos se silloin vasta niin kuin alat reagoimaan niin eihän siitä tule mitään. Ja sitten se on se milloin sä alkaa, että sä oot niin kuin heidän kaveri. Muuten he lähtee susta niinku kauas. Joo, ja sitten niinku nuori, tai semmoinen puhutaan alle 7-vuotias, niin sille koko maailman tärkein asia on tehdä vanhemmat iloiseksi. Ehdottomasti. Niinku se on niinku the best thing niille. Joo. Ja se on yleensä se aika, milloin halutaan antaa niille tabletti ja mene sun huoneeseen istuun, koska ne ei ole tarpeeksi mielenkiintoista seuraa. Ja sitten niinku, toi on mun mielestä tosi niinku sad nähdä, että miten niin kuin, että ihmiset ajattelee, että niillä on tosi kiire aina johonkin juttuun ja sitten ei ole aikaa niin kuin sille lapselle. Tiedätkö, no mille sulla on sitten aikaa? Just näin. Niin kuin, jos ei niin kuin lapselle. Joo. Mä en ole ikinä niin kuin ymmärtänyt tota asiaa. Totta kai se on niin kuin raskasta, eihän se niin kuin walking, mutta eikö se lapsi ole kuitenkin tietynlainen reflection? Peilasuu siitä, että miten sä kohtelet niitä. Kyllä, tai silleen, että jos sä tekisit asiat oikein, niin hyvin todennäköisesti ne ei valittaisi niin paljon tai itkisi niin paljon tai käyttäytyisi silleen tietyllä tavalla just niin paljon. Joo. Se on mun mielestä sen, kyllä se niinku paljon niinku just se, niinku, että vaikuttaa, miten niinku se kasvatus tulee. Varmasti tulee koululta ja kavereilta tulee silleen, mutta sä kysyit äsken, että mitä niinku itselle 14-vuotiaana tai 15, niin kyllä mä niin kuin, että just niin kuin rutiinit, että mitä mä itse, esimerkki, mä annan sulle esimerkki, niin kuin, mitä mä yritän niin kuin mun lasten kanssa, niin kuin, että meillä on niin kuin aamurutiinit ja iltarutiinit, mitä me yritetään, niin kuin, mistä me yritetään pitää kiinni ja ei se aina onnistu, mutta se on semmoinen, että se on tietysti niin kuin, mistä lähdetään. Että kun herää, niin sitten niin kuin pitää oman niin kuin se sänky perata silleen, niin kuin, koska siitä se saa, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, että se oppii siihen. Sitten kun on syönyt, mitä tekee, ennen kuin lähdetään kotoa, mitä me teemme ennen kuin me lähdetään kotoa. Sitten kun tullaan koulusta tai töistä, mistä me tullaankaan, mitä me tehdään sitten sen jälkeen. Sitten kun on ollut semmoiset rutiinit tulee ja ne rutiinit ne juurtuu siinä, niin sitten se on helpompi myöhemmin. Heti vaikka se menisi sekaisin, se on helppo mennä sitten siihen takaisin. Niin mun mielestä se on niinku, mitä mä näen, että se on tosi tärkeä niinku lapsiperheessä. Jopa niinku, jos ei ole lapsia tai jos on niinku, ei ole edes parisuhteessa, niin että, koska siitä se lähtee, että sä haluut, kun sä siitä lähet, niin se on helpompi sitten rakentaa siitä. Mutta jos sulla ei ole mitään rutiineja, sä herät milloin sä haluat, no okei, sulla on pakko, sun pitää mennä töihin, okei, sä herät silloin, mutta sitten jos ei ole mitään, niin, tai sitten sä niinku, yön niinku, nukut, milloin sattuu, syöt mitä haluat, niin kyllä se vaikuttaa sille niinku pitkälle tähtäimelle. Onko sulla ollut hyvät rutiinit, kun sä oot kasvanut?
Mulle ei ole ollut niin kuin hyviä rutiineja. Tai no on, jotkut on hyviä juttuja, mutta ei ollut niin systemaattinen ja sillä ajateltu ihan loppuun asti. Joo. Mä oon yrittänyt tietenkin, mullakin on kehittynyt siinä ja silleen niin kyllä niin kuin vanhempien kanssa niin kuin silloin nuorempana oli tiettyjä rutiineja, mitä me tehtiin viikonlopussa, mitä me tehtiin niin kuin silleen. Mutta sitten silleen sen jälkeen niin on ollut opiskelu, on ollut tämmöistä, niin kyllä ne on vähän ollut aina sekaisin, välillä sekaisin, mutta kyllä mä nyt yrittänyt silleen niin kuin viimeiset sanoisin 6-7 vuotta, niin mä oon yrittänyt semmoisen kehittää aina niitä rutiineja. Ja yksi on just niin kuin on tavoitteita, tekee näitä, niin samalla mä yritän niin kuin just kehittää niitä. Niin kuin, että se on enemmänkin menee silleen, että niin kuin autopilotilla. Jos jollain niin kuin mulla on tosi vähän rutiineja, miten sä neuvoisit mua niin kuin aloittaa rutiinien luomista, yleisesti rutiinien luomista? Joo. Miten sä näet, että mikä on niin kuin tärkein asia tai miten kannattaa lähestyä tätä asiaa? Perusasioista aloittaisin, mikä niin kuin, eli syöminen, nukkuminen, liikunta, palvontateot, niin kuin sul pitää olla ne kunnossa. Jos niistä lähdet, eli miten paljon saat unta, koska uni vaikuttaa niin kuin kaikkien muihin, niin kuin miten paljon, mitä sä syöt, mitä sä pistät suuhun. Se on ollut mulla se, niin kuin se akillesjänne. Nyt se on niin kuin tämän vuoden itse asiassa niin kuin häntyllä parempaan suuntaan, että mä teen nyt sokeriton helmikuu ja se on häntyllä tosi hyvin sujunut ja niin siitä mä hyötyn tosi paljon ja nyt mä jatkan niin kuin sillä niin kuin ifillä. Ja sitten mitä se pistää suuhun, sitten mitä se oli kolme, mitä sanoinkaan, liikunta. Eli mitä niin kuin sun keho on niin kuin ämänä, se on, niin kuin, tiedätkö, se on sun torni. Se on sun vastuulla. Vastuulla, että siitä, niin kuin, siitä se lähtee. Ja sitten tietenkin, että niin kuin hengellisyys, että sä huolehdit, että se, me ei olla pelkästään niin kuin vaan niin kuin keho ja silleen, vaan me huolehditaan meidän sielusta ja ruokitaan sitä samalla tavalla, kun me ruokitaan niin kuin itteemme, niin kuin kehomme. Niin mun mielestä nämä neljä, jos niistä lähtee ja sitten ne kaikki muut alkaa oikeasti tulla rakennassa. Kaikki samaan aikaan vai? Ei, se on liikaa sitten varmaan, että jos yrittää liikaa, niin kuin, jos se rutiini aikaisemmin ollut, niin se on se, jos siitä aloittaa, sitten se tulee liikaa. Ehkä mä aloittaisin, jos ei ole mitään rutiineja, joillakin mun mielestä on jotain rutiineja. No joko hyviä tai pahoja, meillä kaikilla on rutiini. Me herätään sitten, ekaksi me otetaan kännykkä. Se on rutiini. Niin kuin esimerkiksi niin, ehkä mä aloittaisin niin kuin mun mielestä tärkein näistä, mitä mä aloittaisin, niin olisi uni. Koska se vaikuttaa niin moneen asiaan, sille, että sun energiatason, mielialaan, keskit kaikki, niin se niin kuin, minkälainen sun se unilaatu on. Ja sitten sitä kautta jopa, niin kuin siinä on itse asiassa tosi hyvä kirja, mikä se on Circadian rytmi tai Circadian code. Tosi hieno kirja, mä suosittelen sitä tosi lämpimästi. Eli just se puhuu, että niin kuin, miten se uni vaikuttaa, miten niin kuin unen kautta esimerkiksi niin pystyy jopa laihduttamaan. Ja sitten miten niin kuin koko niin kuin, jokainen laji, niin kuin, miten se menee just niin kuin eri rytmejä, niin kuin, tiedätkö? Ja miten niin kuin nykymaailma on niin kuin sekoittanut sen koko sen niin kuin palaseksi. Meillä on liikaa valoa ympärillä. Meillä on liikaa valoa ympärillä ja silleen. Kaikkea muuta, liikaa niin kuin tietokoneet, miten me niin kuin käytetään meidän niin kuin näitä siunauksia, mitä meillä on. Mutta joskus se siunaus tulee, liikaa siunaus voi olla sit kirous. Se voi olla, kyllä. Tai ehkä toi on huonosti sanottu liikaa siunaus, koska siunaus itsessään on niinku hyvä asia, mutta too much pleasure can be pain. Se on, siis toi on ihana, mitä sä sanoit. Tuossa oli just se, että niinku, kun me puhutaan dopamiinista, niin tämä silleen niinku pain ja pleasure niinku nautinto ja kipu, ne tulee samasta pisteestä niinku aivoissa. Ja jos sulla on liikaa sitten sitä niinku nautintoa, sitten kun sulla ei ole sitä, niin se muuttuu sitten kivuksi. Ja mitä sitten tapahtuu myöhemmin on sillä tavalla, että sä haluat pelkästään, sä etit sen nautinnon sen takia, että sä et halua kokea sitä kipua. Koska tulee se withdrawal, eli se vieroitus. Niin se on todella kivulista, mitä enemmän sulla on nautinto ollut. Niin. Itse asiassa nyt tuli mieleen, että mä oon tehnyt yhden rutiinin sinä päivinä, kun mä menen töihin. Mä oon tehnyt pari kertaa sitä, mutta mä oon huomannut, että se toimii tosi hyvin. On kylmä suihku. Tosi hienoa. Siis se on tosi epämukavaa, mutta sitten jos pystyy jotenkin järkeillä itse sitä, niin mä koen, että mä en edes tarvitse kahvia. Että mä oon vaan niin eloisa ja jotenkin keho alkaa lämmittää. Ja sitten noin
vaikka mä en ole lääkäri, mutta mä oon tosi niin kuin kiinnostunut terveydestä, koska lääketiedon enemmänkin, kun terveys menee tiettyyn pisteeseen, kyllä, niin kyllä. Sitten lääkärit tulee joo. peliin tai kehiin. Ja sen takia ehkä, mitä mä oon ymmärtänyt nyt, kun on niin kuin töissä sellaisessa firmassa, missä on paljon lääkäreitä, niin lääkärit enemmän keskittyy. Tietenkin siinä se riippuu tietenkin lääkäristä, mutta kliiniseen, että miten hoidetaan se ongelma. Välillä lääkärit on huonoimpia puhumaan noistakin asioista, koska ne on niin vaan keskittyneet siihen vaan kliiniseen niin kuin osaamiseen ja tutkimukseen, mikä on siis tietenkin hyvä, mutta sitten välillä niin kuin jotkut asiat jää tosi niin kuin semmoiselle todella heikoille, kuten esimerkiksi mä voin sanoa ravinto, niin kuin se ravinto-osa ja mitä kannattaa, niin me ollaan tosi huonoja siitä, mä voin sanoa siitä. Toihan aika jännää silleen, että me ei olla vieläkään löydetty semmoista täydellistä diettiä. Tai silleen, että semmoinen konsensus, että okei, tämä on nyt täydellinen dietti. On ihmisiä, jotka niinku pushaa erilaisia diettejä. Ja varmasti niissä on, niinku, mä en ole kritiikko siinä mielessä, että mä osaan sanoa, että kumpi dietti on parempi niin ja näin. Mutta on niinku ihan mielenkiintoinen vaan asia silleen, että niinku, mä näin sellaisen TikTok-videon, itse asiassa mun vaimo lähetti sen, näki sen jossain, että siinä oli silleen, että niinku, 2023, I'm gonna be healthy, tiedätkö? Sitten se on silleen, niinku, että aloittaa aamulla, että se on vetämässä puuroa. Sitten se niinku, katsoo TikTokia, sitten tulee silleen, here is the reason why you shouldn't eat porridge in the morning. Sitten se on silleen, okei, se heittää sen pois. Sitten se ottaa omenan. Sitten se on silleen, here is the reason why you shouldn't eat apple, joku toinen video. Kyllä. Sitten se meni niinku, pari astet eteenpäin, sit vikaksi tuli silleen, että here is five reasons why you shouldn't drink water. Tiedätkö, niin kuin, kaikissa oli jotain. Kaikissa on, joku on valittamassa jostain, tiedätkö. Kyllä, ja sit, se vaan niin kuin mun mielestä kertoo tosi paljon, että missä me ollaan. Kyllä, kyllä. Niin mikä on se, joo, mä ymmärrän tosi. Yeah. Niin kuin, siinä on jokaisella on tietenkin oma agenda ja jokainen niin kuin, tietenkin varmasti yrittää myöskin omaa parhaansa. Sitten kehot on erilaisia, joillekin niin kuin oikeasti sopii tietynlainen. Mutta meillä on jotenkin tarve aina niinku pistää kaikille sama muotti. Ja sitten niinku jos sä mietit silleen, että meillä on fyysinen keho ja sitten nämä on näitä ruokia. Ja me puhutaan siitä, että niinku, et mikä ruoka sopii sulle parhaiten. Ja sitten siitä on niin paljon erilaisia mielipiteitä ja niin ja näin. Entäs sitten se toinen osa meistä, mikä on se sielu? Ja sitten musta tuntuu, että niinku ihmisille ei ole vieläkään... Tai silleen niin kuin yleisesti ihmiset ei ole vieläkään löytänyt silleen, että okei, tämä on hyvä tapa elää. Tai silleen, tiedätkö, kyllä, mitä kyllä. mä tarkoitan. Mä ymmärrän, Ja yleensä niin kuin, tiedätkö, tuommoinen niin kuin reflektointi tai niin kuin mietintä, niin se yleensä tulee silloin, kun on niin kuin, tiedätkö, tullut burnout, tiedätkö, niin kuin uupumusta on tullut ja silleen, sitten niin kuin alkaa niin kuin miettimään, mikä on oikeasti tärkeää elämässä, mitkä palaset on niin kuin sitten, ja sitten sitä kautta alkaa niin kuin miettimään ja pohdiskelemaan. Mikä sun mielestä on tärkeää elämässä? No siis mun mielestä siis uskonto on yksi semmoinen tärkeä tai hengellisyys, mitä jo kuka haluukin kutsua. Perhe, se on mun mielestä tosi tärkeä, että mitä me saadaan. No työ on sinänsä, onko tärkeää, se on tärkeää, me tarvitaan töitä tai silleen perusleipää. Ja silleen, että niinku, ehkä sen, että sä saat sen niinku rauhallisuuden elämässä, että mitä tahansa sä teetkin, mihin tahansa sä meetkin, niin että sä saat ne. Ja jokainen niinku vähän määrin. Rauha. Niin, mielen rauha mun mielestä, se on niinku, sillä ei ole mitään, niinku, sä et voi sitä niinku mitenkään ohittaa. Miten sä saavutat mielenrauhan? No ainakin yksi on mitä mä saavutan mielenrauhan on niin sanotusti niin kuin aktiivinen rentoutuminen. Eli sä tiedät, että kun sä oot, niin kuin, sulla on liikaa nyt lautasella, niin sä otat niin kuin siitä tauon. Ja meet niin kuin ihan semmoiselle moodille, että sä et koske puhelimeen, koska yleensä me luulemme, että se, niin kuin se tauko tai silleen, niin kuin rentoutuminen, että me katsotaan leffa. Mutta meidän aivot toimii koko ajan sitten, se ei ole niin kuin sitä aktiivista. Ja se on yksi, mitä mä oon oppinut niin kuin tuossa niin kuin yhdessä kurssissa, niin kuin semmoinen tosi laaja kurssi itse asiassa oli, niin siinä oli, niin kuin puhutaan just niin kuin tästä niin kuin flow-tilasta ja tämmöisistä, niin siinä oli semmoinen, että niin kuin aktiivinen palautuminen. Ja miten tehdä, ja se pitäisi tehdä niin kuin päivittäin. Eli esimerkiksi 20 minuuttia sä vaan istut ja rentoudut. Katot vaikka seinää, mietiskelet, sulla on kynä ja paperi siinä, kynä ja vihko siinä, ja sä mietit sitten.
sä meet uimaa, sä meet saunaa, sä teet sitä kylmäsuihkua, yksi semmoinen tosi tämmöinen, mitä suositellaan. Tai sitten on tämmöinen, että sä floating, oot sä ikinä kokeillut semmoista? Joo, mä oon kokeillut. Sä itse kokeilit sitä mä näin Facebookissa. Joo. Mä haluan puhua siitä. Joo. Kerro mulle vähän lisää. Joo. Eli puhutaan nytten se kelluntatankista. Kelluntatankki, joo. Elikkä, mutta ennen kuin mä menen siihen vielä, niin tää on niinku just silleen, että niinku se aktiivinen palautuminen siitä, koska sä tarvit sitä ja sun pitää pistää se sun aikatauluun jotenkin. Mm. Et jos sä et itse pistä siihen aikatauluun, niin sit sä meet vaan niinku, jos tulee, mikä niinku, sä oot niinku vähän silleen, niinku, sammutat koko ajan tulipaloja. Niin. Mm. Elikkä jotain tapahtuu, sä reagoit siihen, koska sulla ei ole mitään niinku semmoinen, mikä pitää sut siinä. Niin mun mielestä on semmoinen, mikä on ollut tosi hyvä. Toisin sanoen niin kuin signaalien hiljentäminen. Olla osa niin kuin se mekanismi ja sitten se mekanismi riippuu ihan ihmisestä, mutta osa jotenkin signaaleita, koska me saadaan jatkuvasti niin kuin erilaisia signaaleja. Joo, sitten aivothan toimii jatkuvasti ja sitten niin kuin, ja sen takia mä veikkaan, mä sanon silleen, että kun ihmiset niin kuin on riippuvaisia jostain niin kuin aineista tai syö liikaa tai mitä tahansa. Niin kuin kaikki noi semmoiset addictive behavior johtuu siitä, että sä haluat hiljentää sun mielen. Jotain asioita, mitä sä et halua ajatella ja sä haluat hiljentää. Toiset tekee sen hyvillä asioilla, että ne juoksee maratonin. Mutta se energia kuitenkin, se niin kuin alkuperäinen energia on kuitenkin aika... mä en sano paha, mutta synkkä. Synkästä paikasta tulee se energia. Joo. Niin kuin niin sanotusti. Ja sitten toiset ihmiset niin kuin polttaa tupakkaa tai käyttää muita huumeita. Joo. Siis toi on musta tosi hyvin, mitä sä mainitsit, että niin kuin me tehdään sillä lailla, että niin kuin me ei haluta, mä sanoisin tällä tavalla, että niin kuin me ei haluta kohdata itseämme. Tiedätkö, jotenkin se on välillä pelottavaa. Se on pelottavaa katsoa ja tiedostaa omia ajatuksia. Joo. Koska sä saatat nähdä asioita, missä sä et ole niin ylpeä. Just näin. Ja sä saatat miettiä, että onko mä oikeasti tällainen. Joo, se on, siis on pelottavaa. Ja itse asiassa kun sä pelkäät jotain oikeasti, niin se on niin kuin, oliko se ruumi. Fight or flight, jompikumpi. Joo, jompikumpi tulee siinä. Ja siinä oli mielestäni tuo ruumi sanoi hyvin, että sä sanoit, että se mistä on niin kuin se enemmän, niin mitä sä pelkäät, on se niin kuin se kaivo, mihin sun pitää mennä, että sä kasvat. Tiedätkö, niin kuin, eli mulla itse asiassa kävi samalla just tolla tavalla, että niin kuin pari vuotta sitten, että niin kuin, kun mä pelkäsin jotain ja jotain tapahtui ja sitten niin mä kohtasin sitä, niin se oikeasti jotenkin laukaisi semmoisen niin kuin, mikä se on niin kuin... Hyvä olon tunte, mutta sitten se niin kuin, tiedätkö, niin kuin ketjureaktio, joo. Se laukaisi jotenkin ketjureaktio, sitten se kasvattaa. Ja jokaisella meillä tulee, että niin kuin aina tulee ongelmia, haasteita, niin kuin, epäonnistumisia, mutta miten sitten se siitä niin kuin se joko laukaisee tai sitten se pahentaa. Niin mun mielestä se, että kohtaa itsensä, niin, ja tämä on just se aktiivinen palautuminen. Jatkuva kohtaaminen, milloin se loppuu? Tai silleen, niin kuin, että se ahdistaa tietyllä tavalla, mutta sitä ei pidä vaan miettiä, pitää vaan ajatellaan, että niinku seuraava tulee ja sitten pitää olla ja sitten myöskin positiiviselta, että ei se, kyllä se, niinku, kyllä se ehkä sattuu, tai myöskin se voi olla hyvä kokemus, että jos et ikinä kokeillut, niin mun mielestä se on semmoinen se aktiivinen palautuminen. Mm. Joo, mutta hei, sulla oli se kelluntatankki, joo. Mitä, mä oon puhunut vähän mun siitä kokemuksesta, mulla on yksi vlogi, mikä näkyy YouTubessa, missä mä kävin siinä. Mutta mä oon tehnyt sitä nytten 2 kertaa, jos mä oikein muistan. Tunnin settei. 2 eri paikassa. Ensimmäisessä mä tein sen vlogin ja toinen. Siis se oli tosi rentouttavaa siinä mielessä, että kun siitä tuli, niin oli niinku levännyt olo. Joo, niin kyllä. Hyvällä tavalla. Ehdottomasti joo. Ja tää oli semmoinen yksi, mikä mullekin suositeltiin siinä, että niinku just nää niinku aktiivinen palautuminen ja sitten just niin kuin ennen vuoden vaihdetta, niin mulla oli paljon enemmän niin kuin aikaa ja mä pystyin tekemään itse niin kuin mun aikatauluja aika lailla. Niin pari kertaa mä kävin siellä, niin kyllä mä tykkäsin tosi paljon ja oli just toi rentouttava ja silleen niin kuin päästää irti vaan, niin kuin antaa olla niin kuin silleen. Ja sitten niin, mutta voi olla, että jotkut niillä ehkä se on semmoinen ahdistava olo. Mm. Riippuu myöskin, tämä on niin kuin, menee ihmistyyppi.
jotkut niinku tietää niinku nehän jotkut saa energiaa siitä, että ne on ihmisten kanssa. Mm. Sitten sä oot jossain semmoisessa niinku yksin semmoisessa kapselissa ja oot vaan siinä, niin tota kyllä se on niinku semmoinen, voi olla semmoinen ahdistava kokemus. Joo. Joo, kyllä mä ymmärrän, että se voi ahdistaa, mutta mä just mietin silleen, että kuitenkin elämän kannalta jokaisen yksilön olisi hyvä kuitenkin löytää mekanismeja, miten purkaa ahdistusta. Ehdottomasti. Se on tosi vaikeeta, mutta sitten mä oon niinku itse aktiivisesti yritän löytää erilaisia keinoja. Ja joskus se on vaan sitä, että niinku hengittää vaan syvää. Ja, joo. Niinku antaa. Se on enemmän asioiden päästämistä irti kuin oikeasti niistä pitämisestä. Joo, kyllä, kyllä. Tiedätkö, niin kuin, että monesti antaa asioiden olla, niin kuin oikeasti antaa asioiden olla, että päästään ne vaan silleen, niin kuin, että no, herran haltuun. Kyllä, just näin. Että se on melkein niin kuin vaikeampi osa. Joo. Osa sitä, että me halutaan jotenkin pitää kaikista kiinni, koska me koetaan, että kaikki on sit in control, jos mä oon kyllä, siinä in control. Joo, kyllä, kyllä. Mutta myöskin toi, niin kun, tiedätkö, niin kun, että mitä sä, tuli mieleen, mitä sanoit, että me tarvitaan sillä tavalla, että me tarvitaan, vaikka olisikin semmoinen, niin kun, että tarvii muut ihmiset, saa heistä energiaa, meidän pitää olla yksin. Että niinku me tarvitaan se, niinku, että minä itseni kanssa. Oma suhde itseen. Oma suhde itseen. Ja sitten niinku, tiedätkö, niinku, kun katsoo niinku vaikka historiaa, niin mun mielestä historia on niinku tosi hyvä opettaja siinä mielessä elämänkerrat. Sä näet jokaisen semmoisen suuren henkilön kautta aikojen, niin heillä oli joitakin aikoja, missä he viettivät yksin itsensä kanssa. Mm. Että niinku se on semmoinen niinku meditatiivinen prosessi silleen, niin tota, ja mulla itsellä siinä tota, mä olin kaverin kanssa kerran, me mentiin kävelylle siinä meidän lähellä missä mä asun. Sitten siinä on semmoinen vähän vuori, vähän semmoinen korkeampi. Mä sanoin, että tää on mun laariherä, mihin mä tuun aina. Sitten se vaan naureskelee ja sanoi, että okei. Että silleen laariherä on silleen niinku semmoinen vuori tuolla niinku Mekassa, missä niinku profetta vietti kaikille, jotka ei tiedä. Käyt sä itse oikeasti siinä? Niin joo, kun mä käyn kävelyllä siellä, mutta se on semmoinen hyvä niin kuin, semmoinen paikka, mistä näkee, se on, niin kuin, näkee sitten niin kuin, tosi laajasti, niin se on tosi ihana paikka, niin kuin, mistä mä tykkään vaan. Mutta tuli vaan, niin kuin, mut jokaisen mun mielestä on hyvä olla joku semmoinen, että käy yksin kävelyllä vaikka viettää. Semmoinen vähän niin kuin tietynlainen turvapaikka tai semmoinen niin kuin... Joo. Luola. Tai niin mikä tahansa. Missä on vaan niinku tietsä niinku on niinku offline, ei mitään tietsä niinku smartphonei mukana, ei mitään teknologiaa. Joo, ei mitään teknologiaa, vaan menee yksin. Irtaantuu kaikesta, niin mun mielestä se on niinku tosi. Ja mielellään niinku lähellä vuoria tai luontoa, metsää. Niin, luontoa ylipäätänsä. Joo, ja meri, tietsä. Meri on tosi niinku, hyvä, joo. Mä oon huomannut, että ne pistää asiat perspektiiviin. Kyllä, kyllä. Silleen, että näkee, niin kuin, mun mielestä se on tosi tärkeää. Niin kuin, kuinka usein sä teet tollaisia metsäkäyntejä tai tollaisia niin kuin lenkkejä, missä sä niin kuin ylläpidät omaa suhdetta itsesi kanssa? No nyt mä oon tehnyt tosi paljon. Mulla on siis tää vuosi on ollut semmoinen, että ei just niin kuin se... Self-care, joo. Ja sitten niin just niin kuin mulla on yksi semmoinen niin kuin pitkä ollut se niin kuin painon pudotus. Mm. Niin kuin semmoinen tavoitteena, haasteena. Ja niin nytten niin mä aloitin ihan perusteet, niin just niin kuin, mitä mä syön, mitä mä pistän mun suuhun. Ja sitten just nää niin kuin... Mä kävin paljon niin kuin salilla, mutta nytten niin mä aloitin vaan kävelemään. Niin kuin, ja mä käyn uimassa ja saunassa tosi... Mä yritän kerran viikossa. Mutta silleen kyllä mä nyt oon käynyt niin kuin, esimerkiksi... Niin kuin, tuossa helmikuussa niin 3-4 kertaa kävelyllä viikossa. Sillä ja nyt tulee kevät, niin varmasti mikään niinku yritän pitää samaa tahtia. Joo, toi painon tiputtaminen on haastavaa. Mä huomaan itsessänikin, että se on ollut sellainen asia, mitä on niinku miettinyt enemmän. Ja sit jotenkin, että riittää vaan 3 semmoista tosi stressaantunut päivää, sä oot jo turvannut kyllä, ja silleen niinku, että ja haet lohtuu niinku ruoasta tai saada sitä dopamiinia, että se on niin paljon kompleksisempi. Mä sanoisin, että niinku unen, mitä mä oon ymmärtänyt, niinku unen rooli siinä on melkein niinku tosi korkea. Se on tosi korkea. Hormoninen tasapaino niinku tosi paljon, siitä, joo, kyllä. Siitä niinku. Joo.
Ja se, että miten sä pystyt niinku, niitä niinku haluja edes vähentämään myöskin. Koska jos sä oot levännyt, sulla on, niinku, tiedät niinku, sä pystyt vastustamaan enemmän. Kyllä se on niinku union. Ja siihen tulee semmoinen myös tietynlainen tietoisuus. Että monesti mä oon niinku lopettanut, mulla on niinku syömisen kanssa, niinku, että mä vaan rakastan, miltä ruoka maistuu. Tiedätkö, rasvaa, suolaa ja kaikki tällaiset. Ja mä pystyn syödä paljon enemmän kuin mitä mä oikeasti tarvitsen. Niin sitten niinku, mä yritän ihan tietoisesti, niinku, kun mä syön. Ensinnäkin, mä en tee tätä tarpeeksi, mutta silleen, että pistää kaikki laitteet pois ja syödä vaan, keskittyy siihen ruokaan. You know, having a conversation with the food. Ja sitten niinku miettii silleen, että onko tämä nyt tarpeeksi. Ja sitten mä teen alkuvaiheessa silleen, että mä otan tiedätkö, just semmoisen sopivan määrän. Sitten mä tuun istuun, sit mä syön sen, ei hotkii. So it's a struggle, mutta sitten kun on syönyt sen ja on silleen, tiedätkö, että tämä on oikeasti tarpeeksi, mutta mä voisin ottaa vielä pari, tiedätkö, lusikallista, mutta tämä on oikeasti tarpeeksi, että et käydä, niinku voittaa ton keskustelun, että en mä tarvii niitä kaksi lisää. Sitten vaan tulee huonompi olo myöhemmin. Mä ymmärrän oikeasti tuonkaan ja mulla on itsellään, niinku, miten mä sanoisin, niinku, rakkaus, viha, suhde ruoan kanssa. Ja, niin se on oikeasti, se on tosi vaikea. Ja tähän vielä... Niin koska se on niin semmoinen primal, tiedätkö, niin että et kaikki syö. Kaikki ei syö, silleen, niin kyllä, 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 kyllä. Ja sitten vielä tuohon niin lisättynä, että se ruoka, mitä me prosessoidaan, mitä me syödään, on prosessoitu niin paljon, että mikä se oli jotain, mistä mä luinkaan. Että 80%, mitä on niinku näissä niinku kaupoissa, niin siihen on lisätty, niinku, on lisätty niinku, sokeria. Ajattele, 80%. Että kastikkeisiin siihen on lisätty niinku, niin paljon niinku sitä piilosokeria koko ajan. Että jogurtti, mitä tahansa, niin miten sä löydät sitten sen? Niinku? Ja sitten vielä Suomessa kuitenkin. Toi on jollain tavalla hallinnassa toi asia. Sitten mieti jotain Amerikkaa tai tällaisia, missä niin kuin regulaatiot on paljon löysempiä ja niin kuin suositaan enemmän korporaatioita kuin ihmisiä kyllä, ja ihmisten hyvinvointia. Suomessa niin kuin toi asia on kuitenkin aika hyvä maailman mittakaavassa, mutta noita pitäisi niin kuin reguloida enemmän. Joo, siis se on oikeasti mitä sä itse syöt ja minkälaisen tyylin sä haluat niin kuin siitä. No kaikkien näiden lisäksi, niin kuin toi self-help ja tämmöinen itsensä kehittäminen, niin sulla on oma podcastis, teet jotain sisällöntuotantoa. Millaisia sisällöntuotantoja tai millaista sisältöä sä teet internetin syövereihin? Siinä on vähän niin kuin just sillä niin kuin vähän variaatiota, mitä mä tuotan silleen, että mulla on niin kuin nyt se podcast, mä teen mun kaverin Hunden kanssa, meidän kaveri Hunden kanssa tehdään ja siinä on silleen niin kuin, että minä muslimina podcast, eli siinä me käydään läpi just niin kuin, että muslimi näkökulmasta erilaisia niin kuin ajankohtaisia asioita. Sitten nyt itse asiassa meillä alkaa kohta se meidän toinen kausi ja sitten siinä on tulossa semmoinen hieno niin kuin, vähän niin kuin historia just, että mitä niin kuin on ollut tää Suomessa, minkälaisissa niin on ollut siitä alusta lähtien, kun on ollut muslimeita tämmöisiä, niin inshallah toivotaan, että se onnistuu. Tämä on vähän niin kuin Kalevala, tiedätkö, kerätään kansanrunoutta eri puolesta. Semmoinen, ja mä uskon, että siitä tulee tosi eli hyvä. Miten se käytännössä on? Mä tiedän jonkun verran tästä asiasta, mutta sen takia mä niin kysyn tässä. Eli se on semmoinen tässä toisessa kaudessa inshallah, että niin kuin me halutaan ne henkilöt, jotka on ollut mukana islamilaisessa toiminnassa, niin saada heidän niin kuin näkökulma, mistä on alkanut, miten on mennyt. Vähän niin kuin historiaa kerätään, vähän niin kuin dokumentoidaan, miten on mennyt tämä viimeiset 30-40 vuotta Suomen, Suomen niin kuin muslimiväestö. Ja halutaan saada niin kuin eri perspektiiviä siihen. Ja eri vähän niin kuin timelines. Timelines, just näin. Eri kaupungeissa, eri kaupungeissa, mitä on tapahtunut. Ja tämmöistä, että saadaan vähän niin kuin silleen, niin kuin, semmoinen on. Niin kuin. Mikä sitten niin kuin tavoite on? Onko siinä jotain tiettyä tavoitetta vai onko se vaan niin kuin niin? Yksi tavoite tietenkin niin kuin just tämä, niin kuin, mitä meillä oli niin kuin viime vuonna, se oli enemmänkin, niin kuin, mikä se on, awakening. Että niin kuin kertoo niin kuin, silleen, niin kuin ihmisille, varsinkin niin kuin, tämä niin kuin ensisijaisesti niin kuin oli meidän kohderyhmä, niin kuin muslimit, nuoret,
sitten ja sitten ne vanhemmat niin kuin jo nuoret vanhemmat ja tämmöiset, niin että he saisivat vähän niin kuin sille, että miten tasapainottaa niin kuin maallinen elämä ja sitten se hengellisyys. Mm. Tämä on niin kuin se niin kuin meidän tavoite, mutta sitten myöskin meillä on vähän ollut erilaisia aiheita siinä. Mm, mm. Ja tuo toka tuottari on keskittyy tai sille, enemmän tuommoiseen historialliseen aspektiin. Historialliseen aspektiin, että mä itse tykkään tosi paljon siitä, että just, että niin kuin, miten paljon me pystytään ammentamaan historiasta. Että mitä, että siinähän oli, kuka sanoi, että niin kuin, jos me emme opi historiasta, niin me toistetaan se. Kyllä, että kyllä. Siitä, että niin kuin. Olisi tosi kiva, sit, kun te olette tehnyt ton podcastin, niin kuin haastatella sua sen jälkeen, että okei, koska sulla on nyt hypoteesi tai sellaisia tiettyjä ajatuksia, että miten se menee ja kyllä, mihin kyllä. se johtaa, mutta sitten kun sä oot käynyt sen läpi, no. niin sitten tulee muita ajatuksia tälleen. Joo. Mutta mä mietin vaan, että mitä ihmiset saa siitä, varsinkin teidän kohderyhmä, mikä on ehkä muslimiyhteisö, joo. mitä ne hyötyy siitä, että ne tietää ins and outs of the history. No ei ehkä in and out, mutta mut mun mielestä niin kun ne oppii siitä, että niin kun me eletään nyt tässä ja me ollaan niin kun suomalaisia, niin että niin kun tietää oma historiansa niin kun tästä perspektiivistä ja pystyy siitä kasvamaan, että niin kun me tiedetään meidän juuret niin sanotusti, niin että mun mielestä se on se, mistä niin kun mikä se hyödyttää ja varmasti hyödyttää niin kuin kantasuomalaisia tälleen niin kuin valtaväestöäkin mun mielestä, että ne niin kuin jotkut varmasti kiinnostuneet ja jotkut haluaa tietää, ehkä niin voitaisiin olla jonkunlainen silta sille, niin katsotaan, tämä on hypoteesi. Mutta on tärkeä asia mun mielestä niin kuin tulevaisuuden kannalta, niin kuin ihan mä puhun niin kuin 100 vuoden jälkeen, joo, että on jotain niin kuin historiaa. Kyllä, kyllä. Ja mun mielestä mikä tuossa on myöskin tärkeä, niin on, että tämän tyyppistä podcastia ei ole Suomessa. Kyllä. Mun tietojen mukaan, mitä mä oon vähän kattonut, niin, mutta löytyy niin maailmaltahan on ihan niin kuin, tuhansittain eri paikoista niin kuin löytyy ja mä itsekin seuraan joitakin niistä, niin siitä se lähti oikeastaan, kun me Hunden kanssa aloitettiin tämä, niin hei, aloitetaan nyt tämä, katsotaan miten se menee. Ensimmäinen kausi meni tosi hyvin ja silleen. Ja missä kaikkialta löytyy teidän podcasteja? Joo, podcast yleensä se on niin kuin YouTube-kanavassa niin kuin Tafsir suomeksi, niin sieltä löytyy kaikki niin kuin meidän tuotantoja. Mm. Silleen, niin joo, tämä on niinku se. Ja toi ajankohta niinku mun mielestä on hyvä, että teidän pitäisi aloittaa mahdollisimman pian, koska joo. tosi moni niinku muslimiyhteisön isoja silleen, en halua sanoa, että, niinku, että isoja pieniä, ei ole kysymys ei siitä, että ketä on iso ja ketä on pieni, mutta ylipäätänsä niinku tosi paljon niinku pioneereja, jotka on tehnyt paljon kyllä, niinku kyllä. Niin kuin, tunnetuimpia. Niin, no myös tunnetuimpia, mutta kuitenkin, että, niin kuin, että nämä henkilöt, jotka on tullut aluksi ja tehnyt paljon duunia, niin ne on nyt siinä ikäpolvessa, että pikkuhiljaa niin kuin ne jättää meidät taakse. Just näin. Niin joo. Mun mielestä niin kuin on tosi paljon siistimpää just saada niitä vanhoja ihmisiä. Tai silleen, ehdottomasti, niin kuin, joo. Niiden joo. näkemyksiä ja ajatuksia ja kuulla, niin kuin se on eri asia kuin kuulee suoraan just niiltä ihmisiltä. Joo. Ja tuo on just se yksi, niin kuin mitä niin kuin mainitsit, että tuo mitä me halutaan myös saada, että ei ole tehty semmoista niin kuin dokumentointia. Et esimerkiksi mitä mä itse tykkäsin tosi paljon ja olen vähän lukenut, että, niin kuin, että Jenkeissäkin mitä, niin kuin, ja Malcolm Xin kauttakin näkee siitä niin kuin hänen kirjasta ja hänen niin kuin historiasta, just että mitä 50-luvulla tapahtui, mitä 60-luvulla tapahtui Jenkeissä ja sitten sitä kautta niin kuin just, niin kuin esimerkiksi tämä mikäs nyrkkeilijä Muhammad Ali siitä tuli, mitä siellä tapahtui. Sitten sä huomaat sen, niin kuin, että tämä tapahtui tällä tavalla ja niin kuin meni, niin mun mielestä on tosi tärkeä, vaikka niin kuin Suomessa on niin kuin tosi niin kuin pieni väestö, niin kuin muslimiväestö on tosi pieni, mutta siitä huolimatta niin se on hyvä niin kuin dokumentoida. Kyllä, kyllä. Hei, good luck with that. Tähän loppuun, onko sulla jotain, mitä sä haluaisit vielä sanoa? Jotain asioita, mikä on jäänyt sun mielestä sanomatta ja tälleen? No tuosta sisällön tuotannosta mä voisin sanoa myöskin, että niin mä just, oliko se, milloin se olikaan? Toisessa päivänä vai eilen? Eilen itse asiassa se oli. Niin mä aloitin myös niinku, vähän niinku tästä mun erikoistumisesta ja tämän tällaisista. Niinku, vähän kertoo, niinku, minkälainen matka se on. Niinku, miten sä oot dokumentoinut sitä? Siis mä avasin Insta-tilin.
Ja sitten sitä kautta niin kuin vähän niin kuin lääketiedettä niin kuin erikoistuvana tämmöistä niin kuin senkin olen niin kuin aloittanut. Ja, niin se, se on semmoinen paikka, että jos kiinnostaa, niin käykää seuraa. Kaikki noin tilit, mitä sä haluat tai missä sä oot tekemisissä, joo, niin pystytään tuonne niin sinne alas, kommentteihin. Joo, tai ennen kyllä sitä kommenttiboksia. Joo. Mutta joo, ai, se on sellainen tili. No, joo, semmoinen. Hyvä, niin pitää pistää itsekin seurantaa. Se on aika uusi, semmoinen tuore. Semmoinen, mitä mä oon nyt, mä menin takaisin nyt sinne erikoistumaan, niin sitten se alkoi. Niin se on semmoinen myös dokumentointikanava ja sitten sä jaat myös sitä osaa. Kyllä, kyllä. Sun elämässä. Okei, viimeinen kysymys, tai silleen niin kuin mä mietin, että ahdistaako sua ikinä se, että sä pistät niin paljon asioita tai materiaalia itsestäsi niin kuin nettiin? Ei okay. Ahdista. Ja koska mä yleensä mietin, mitä mä pistän itsestäni, että enkä ylimieti. Että silleen niin kuin mulla on semmoinen persoonallisuus, että muuhun on helppo lähestyä. Mm. Että ihmiset niin kuin helposti avautuu. Ihmiset, ja mä tykkään niin kuin silleen, niin kuin mä näen itteni yksi niin kuin mun roolista, mitä mä itse näen on niin kuin, mä oon niin kuin kasvattaja tai sille opettaja, mä tykkään siitä roolista. Niin, ja nää mitä mä teen ja nää mitä mä jaan itsestäni niin kuin mun elämässä, niin on niin kuin just liittyen tähän, että jos on niin kuin, olisi sitten niin kuin niin kuin erikoistuvan elämäni tai sitten just nämä niin kuin erilaiset niin kuin kirjahaasteet tai mitä tahansa, niin, ja, niin se on enemmän sitä. Mutta sitten yleensä mitä mulla, missä mä oon tosi huono esimerkiksi, niin kuin, jos kirjoitetaan jotain kommentteja, voi olla, että mä edes vastaan, mä vaan peukutan sinne kommentteihin, that's it, koska se ei, mä en tykkää niin kuin liian paljon olla siinä tekemisissä. Mutta sitten mulla on aina jotain niin kuin tiettyä asioita, niin kuin mitä mä en jaa niin kuin ikinä mun niin kuin missään internetissä. Että se on semmoinen niin kuin vähän mulle niin kuin punainen viiva, että tätä mä en nyt ylitä. Mm. No se on hyvä niin kuin miettiä, tai mä sanoisin, että se on niin kuin, terveellistä, että miettii ennakkoon, että mitkä on ne asiat, mitä ei halua itsestään kertoa muille, joo, ja mitkä ei välttämättä kuulu edes muille. Exactly, joo. Ja sitten niin kuin me puhuttiin siinä alussa, että se miten sä puhut sun kavereiden kanssa, niin ei tarkoita, että sun pitää puhua silleen sun pojan tai tytön kanssa. Niin tuo on vähän sama juttu, että se miten sä puhut internetissä, joo, ei tarkoita, että sun pitää niin kuin olla siinä. Ja sitten just, että kyllä mun mielestä on tärkeämpää, että pistää semmoista hyvää kontenttia, kuin että menee kirjoittelemaan ja kommentoimaan. Se on mun mielestä niin. sun ajan hukkaamista tietyllä kyllä, tavalla. Kyllä. Että mieluummin tee se, mitä muut ei pysty tehdä. Exactly, joo. Ja sit niin kuin muutenkin toi kommenttimaailma ja tällainen, se menee sellaiseksi. Se on hyvä juttu, kyllä mä kommentoin välillä niin kuin asioihin varsinkin. Mä yleensä kirjoitan, hei, hyvä video tai joku tämmöinen, että mä yritän. Tai jos video on oikeasti koskettanut mua tosi paljon, niin sitten mä yritän jättää, niinku, ja siitä tulee hyvä fiilis, kun joku kommentoi sun videoihin. Kyllä, kyllä, on. Niin sen takia mä yritän antaa sitä muille kanssa, koska it means so much just to me. Mutta sitten, niinku, no ehkä alkuun jaksaa kommentoida, kun niitä on ehkä joku 2-3, mutta sitten jos se menee niinku enemmän, niin ei sitä vaan pysty, ja it's fine. Tai silleen, niinku, että it is what it is, ja mun mielestä, että toi on. Mä näen itsessäni samoja piirteitä, samanlaisia persoonallisuuksia tälleen, mutta ehkä mulla on se, että mä yliajattelen liikaa. Se on niin kuin mun, se on hyvä asia, koska sit sä ajattelet asioita, mitä sä et niin kuin normaalisti kyllä ajattele, koska mitä pidempään sä ajattelet, sitä enemmän sä huomaat, että asiat on niin paljon, tiedät sä, more interconnected ja tälleen, mutta sitten taas tietää liikaa, voi vaikeuttaa sun päätöksentekoprosessiin. Tiedotuska. Ja sitten se niinku vaikeuttaa sitä, että asiat menee eteenpäin ja tapahtuu. Kyllä, kyllä. Joten siinä on niinku semmoinen hieno balenssin löytäminen. Se on ja ylipäätänsä, niinku, että onko asiat niin vakavia tai silleen, niinku, että mitä sitten. Tai silleen, niinku, että yleensä asiat pahenee. Ajattelemalla asiat melkein vaan pahenee. Kyllä, kyllä. Tekemällä asiat yleensä niin kuin pääsee semmoiseen lopputulokseen tai pääsee näkemään, että mitä siitä tulee. Kyllä, kyllä. Mm. Siis mun mielestä on siis tietenkin ajatteleminen tosi tärkeä, mutta se just niin, kuin, niin sanotusti niin kuin yliajatteleminen, jos käy niin kuin kierroksilla, niin se vaan pahentaa yleensä sille. Tai sitten jos niin kuin perfektionisti, että niin kuin jos yrittää koko ajan niin kuin saada sen täydelliseksi, niin siinä oli itse asiassa tehtiin semmoinen tutkimus, että yhdelle niin kuin opettaja antoi yhdelle osan luokasta, niin ne tekee yhden täydellisen kuvan.
ottaa yhden täysin kuvan. Ja toiselle ryhmälle hän antoi silleen, että niin kuin, ottakaa, en, mä en tiedä, X määrä, sanotaan vaikka 100 kuvaa ennen kuin tämä kurssi loppuu. Mm. Ja sitten että nämä, jotka niin kuin, teki niin paljon, ne otti niin paljon kuvia, niin ne kehittyy todella niin kuin, paljon siinä elämässä, niin kuin siinä kurssin aikana. Ja niillä tuli tosi hyviä kuvia sit. Mutta tämä toinen ryhmä, ne yritti etsiä vain yhtä tarkkaa, kaunista kuvaa. Mm. Mutta ne yrittää, ei tämä ole se hyvä. Niin ne ei tee niin paljon sitä tekoja. Mm. Ja mitä kävi, niin tämä toinen niin sitten voitti vaikka. Eli ne teki enemmän niin kuin epäonnistumisia, mutta sitten niillä tuli parempi se tulos. Se koko ajan kehitti. Kyllä, kyllä. Tuotakin asia on noin, ja jos oikeasti miettii, niin se, mitä enemmän sulla on iteraatioita, niin sitä enemmän sulla on niin kuin dataa, mistä niin kuin saada tietoa, kokemusta sulla on enemmän, ja sitä paremmin sä pystyt tehdä. Mutta sitten taas niin kuin meillä on jotenkin, en mä tiedä, niin kuin, että ihmisellä on, tai en mä tiedä kaikista ihmisistä, mutta itsestä niin kuin aina ajattelee, että on se, niin kuin, että on se one perfect shot, tietää. Mutta ei se asia oikeasti mene silleen, että se on vaan, että sitten se tulee taas siihen kysymykseen, että miten sä pystyt niin kuin jatkuvasti pysyä motivoituneena, kyllä, kyllä. Ja mitä se tarkoittaa ylipäätänsä. Joo, ja sitten asioiden balanssin löytäminen on yleisesti se vaikein asia, ja se siihen on, musta tulee niin kuin rutiinit luo balanssia. Joo. Ja sitten myöskin just niin kuin tiedät, että ääripäihin on helppo aina mennä. Joku sä tulet liian niin se on hauskaa. Ääripäässä on hauskaa. Ja ne vetää aina, tiedätkö? Joo. Mut sitten taas liikaa olla ääripäissä niin kuin uuvuttaa ja se vie sut tuhoon. Niin kuin, joko sä oot liian laiska, se on helppo olla, tiedätkö, sä oot niin kuin vaan niin kuin sohvaperuna, tai sit sä mietit, tiedätkö, sä yrität niin paljon saada siihen lauta. Sä yrität tehdä triathlonin päivässä. Niin, ja sit sä niin kuin, tiedätkö, niin kuin tulee se uupumus ja kaikki, ja sit sä et enää mitään. Niin. Kyllä, kyllä. Mut se just niin, se kultainen keskitie, niin se, sitä me aina yritetään saada ja tavoittaa. Jep. Mä sain toissapäivänä hyvän neuvon ystävältä, tosi läheiseltä ystävältä. Se oli silleen, että one day at a time. Exactly. Ja tuo on sit, tosi hyvä. Ja sitten se tuli niinku työhön liittyen, ja hän tekee tosi kovaa töitä ja tosi niinku kova työskentelee. Ja sitten se oli silleen, sanoi mulle, että se ei mieti, että kuinka paljon asioita silloin, mitä sen pitää tehdä. Mm. Se vaan miettii silleen, että hei, nyt mä menen töihin ja sit mä teen töitä. Ja sit mä lähden pois ja sit mä tuun uudelleen ja teen just töitä. Mä edistän niin pitkälle kuin mä pystyn ja sit mä jatkan huomenna taas uudelleen. Ja sit se sanoi just sen niin kuin one day at a time. Ja sit mä olin silleen, kuulostaa siltä. Toi, yleensä sä kuulet on one day at a time jostain siitä, kun joku yrittää irtaantuu huumeista tai jostain addiktiosta. Mutta elämä on tietynlainen addiktio. Tai silleen, niin kuin, että mä näen elämän sykleissä, niin kuin sä näet sen, että toisella se vaan ilmenee ja näkyy pahemmin kuin toisilla. Kyllä. Mutta kaikilla on semmoinen tietynlainen addiktio-ongelma. Ja eikä silleen, että kaikilla on vaan sen takia, koska mä sanoin. Mutta sitten jos ei ole huumeet tai tupakka tai nuuska tai tällainen, niin sitten se menee niinku syömiseen tai sitten se menee johonkin niinku outoihin asioihin. Yeah. Ja sitten niinku, kun on siinä tietyssä tilassa, että sä saat semmoisen niinku urge of doing something, niin sitten niinku, se, joka pystyy niinku kontrolloimaan omaa mieltä siinä tilassa, ja eikä silleen, että aina, vaan mitä enemmän silloin niinku prosentteja siinä, että okei, no 90% tuossa ajassa mä pystyn niinku hallita itteeni. Niin mun mielestä se on niinku tietyllä tavalla hack the system tiettyyn pisteeseen. Tuo on muuten tosi niinku hyvin sanoit. Silloin oli lääkärin nimi oli semmoinen kuin Anne Lembre. Niin hän on semmoinen kirja kuin Dopamination. Niin tuossa hän puhuukin, että miten niinku erilaista se on se, niin kuin se addiktio, ja sitten niin enemmänkin pitäisi kysyä ihmisiltä, että what is your drug of favor? Että mikä on niin kuin se sun juttu, mistä saat kiksejä, niin mikä on se sun huume? Että onko se ruoka, onko se just työ, onko se mikä muu? Kun nämä muut me tiedetään, että niin kuin huumeet, tämmöiset, niin kaikki tämmöiset, mutta sitten se on niin suuri variaatio. Jep. Se, mikä tekee meistä vahvan ja
tiedätkö, jotenkin, että me jaksetaan painaa, niin sitten se myös on meidän oma vihollinen tai semmoinen downfall. Mm. Tai jos sä mietit silleen, niin kuin, että dopamiinin, chasing dopamine Joo. is our superpower. Tai silleen, että niin kuin dopamiini antaa meille se syyn tehdä asioita Joo. ja Joo. liikkuu ylipäätänsä. Ja sitten se sama asia taas tuhoaa meidät niin kuin huumeilla. Niin kuin, mutta se sama, niin kuin, sama asia, niin kuin, what makes us great is the reason we are not so great Joo, as well. Kyllä, se on. Se on. Onko sinulla mitään tähän, tämä voisi loppua tällaiseen niin kuin masentamaan? Ei masenta, pohdiskelu kyllä, kyllä. Sille ei mulle tule mitään, tässä oli tosi, mun mielestä oli tosi hieno paketti. Kyllä, kyllä. Tämä oli tämmöis go with the flow, ja jos mä sain jotain irti niin tästä, niin mulle tässä hetkessä, sit kun mä kuuntelen, ehkä mä saan löydä jotain muuta asioita, mutta tässä hetkessä, mitä mä sain tästä irti, on, että rutiinit. Joo. Rutiinit on tärkeitä. Ja Russell Brandilla on tosi hyvä kirja, semmoinen kuin 12 Step. Se puhuu niin kuin 12 Step okay, programmista. Russell Brand on, tiedätkö tämä on Russell Brand? Se on koomikko, se on ollut rocktähti ja sitten semmoinen niin kuin näyttelijä. Okay. Se on jos sä näet sen, kyllä sä tiedät. Varmaan ikään kuin se brittiäijä. Ja sitten silloin on ollut tosi paljon niin kuin huumausaineongelmia. Okay. Sitten se on ollut joku 14 vuotta ilman mitään. Ja sitten se kirjoitti tuon kirjan ja se on tehnyt kaksi kirjaa. Ja sitten semmoinen kunnon ateisti, tai silleen, en mä tiedä onko se nyt ateisti, mutta sitten niinku se puhuu siitä. Ja 12 steppiin kuuluu siihen, että sun pitää uskoa johonkin, jolla on niinku higher power. Joo, ja silleen, jolta sä pyydät apua. Joo. Koska muuten se ei toimi, toi 12 steppi. Ja sitten silloin tosi, sen kirja on tosi semmoinen raw, tosi semmoinen, tiedätkö, niin kuin, että niin kuin, se ei piilottele tai kaunistele mitään, se sanoo just sellaisena, mitä on. Ja pitää katsoa. Ja sit se sanoo siinä, if you ain't in a program, then you are on a program. Like everyone is on a program. Yeah. It's a conscious one or unconscious one. Kyllä. Tiedätkö? Matrix. Siis kaikki on jossain, niin kuin, kaikilla on jotkut rutiinit. Se on joko tietoinen rutiini tai epätietoinen rutiini. Kyllä, kyllä. Ehdottomasti. Ja sit mieluummin olla tietoisessa rutiinissa. Niin ehdottomasti. Siis tää on just se, että niinku, se tiedosta. Siis mun mielestä on niinku, itsensä reflektointi, itsensä niinku kehittäminen. Sä tiedostat, missä sä meet, tietsä. Kun taas, jos sä olisit jossain, tietsä, niin kuin jossain, mistä sä et tiedä mitään. Ja, eli et sä, niin kuin, jos sä et kehitä sun omia asioita, sä kehität jonkun toisen asioita. Mm. Se on niin kuin. Ja sitten se tulee, niin kuin, toi on tosi hyvä pointti, ja sitten tuossa tulee myös sekin, että jotkut ihmiset sitten taas tietoisesti ei halua tietää mitään, no, koska se tieto lisää tuskaa ja myös sellaista niin kuin velvollisuutta tehdä asialle jotain, kyllä. Niin mieluummin sä oot tietämättä. Sä oot tietämätön ja sitten niin kuin siinä, niin se on, että kun se tieto, kun mitä enemmän sulla on tietoa, niin sä oot enemmän velvollinen tekemään sille tiedolle jotain. Mm. Ja siinä on niin kuin just se, että ja sit se moraalisuus. Ja sua, se ääni tulee, vahvistuu ja sitten sä syöt paljon sokeria tai käytät huumeita, jotta sä et kuule sitä ääntä, jotta sä voit olla tekemättä mitään. Joo, se on niin totta oikeasti. Että niinku, koska meillä on semmoinen niinku, sisäinen kello, että me halutaan, kun me kuullaan totuutta, me halutaan, kun se on se fitra, mitä meillä on, niinku, se, että niinku, me halutaan olla hyviä. Jokainen on omassa tarinassaan hyvä, tiedätkö, niinku, se, koska ei kukaan halua olla niinku, paha sille, no ehkä joku todella niinku, korruptoitunut, mutta sille, kato vaikka leffoissa, joka niin kuin haluaa olla se niin kuin siinä roolissa kuin se sankari tai tukea sitä sankaria tai näkee, että hei, mä en pysty ehkä auttamaan tässä tilanteessa häntä, mutta mä ymmärrän hänen asemansa. Mä tiedän, että tämä, mitä hän teki, oli tosi rohkea. Niin. Yeah, mä sanoisin, että naturaalisesti ihminen pyrkii tohon, mutta sitten on jotain niin kuin ihmisiä, jotka on tosi sairaita ja ne vaan haluaa tehdä sairaita asioita, kyllä. Koska sellaisiakin on. Kyllä, on, unfortunately. On. Ja enemmän niitä näkee politiikassa. Tiedätkö, nyt kun on vaaliaika, niin I'm just saying, tiedätkö? Tuliko se politiikkapuheet nyt? Ei siis, politiikka on asia, mitä pitää tehdä jollain tavalla, pitää päättää yhteisiä asioita. Onko se täydellinen? Ei. Pystyykö sitä parantaa? Joo. Pitäisikö sitä parantaa? Joo. Onko mä oikein henkilö puhu siitä? Probably not. Miksi se olisi? Kaikkihan. Mä koen silleen, että mun pitää ymmärtää
paljon enemmän. Sanotaan niin kuin talouspolitiikka. Ei mulla ole mitään hajua, tiedätkö, silleen niin kuin taloudessa. Kyllä mä ymmärrän silleen, että okei, nyt mulla on rahaa, ja sitten jos mä ostan jotain, mulla ei ole rahaa. Mutta sitten se on niin paljon syvempää siitä. Right? Se on yksi asia. Että et on niin paljon asioita, ja mä tiedän, missä mulla on kompetenssi ja missä ei. Ja se mua ihmetyttää, että kuinka paljon ihmiset niin kuin uskaltaa sanoa, että niillä on kompetenssia antaa kaikki asioita vastauksia, kun ne edes niin kuin, unfortunately, mä oon kattonut niiden CV:n, ja ei niillä ole niin kuin tarpeeksi edes kokemusta, tiedätkö? Tuo on yksi asia, niin kuin mä oon silleen, niin kuin, että dude, you're just, niin kuin, what are you doing? Tai silleen, niin kuin, että en mä tiedä, en mä koe, vaikka mä sietäisin, mä en koe, että mä tiedän tarpeeksi. Ja sit sanoo, että no, I'm the solution for your life, tiedätkö? Niin kuin, että se on vähän too much. Tai se silleen, on niin kuin se ego ehkä. No ei, eihän kaikki varmasti tee egon takia, mutta mä... Mutta siis mä vaan niinku mietin silleen, että miten niinku jotkut pystyy, kun mä tiedän, mitä mä en tiedä. Ja sit mä tiedän joistain ihmisistä, että okei, sä et oikeastaan ymmärrä, miten toi talous toimii, tiedätkö? Ja sitten taas siinä on se juttu, että sulla on puoluekuri ja puolueet päättää asioita, eikä ne yksilöt. Niin mitä järkeä edes niinku äänestää yksilöitä? Okei, siinä on toi asia. Ja sitten siinä on myös se asia, että jos mietitään karkeasti oikeistoa ja vasemmistoa, niin oikeisto ajattelee enemmän niinku taloudellisesti ja sitten vasemmisto ajattelee enemmän ehkä humanitaarisesti. Niin kuin karkea ajattelu. Ei silleen, etteikö sitä ajatella muualla paikassa, mutta silleen, että, on, niin kuin, että jos ne kärjistetään tietyllä tavalla. On joitain asioita, mitä pitää miettiä niin kuin numeroilla. Sitten on joitain asioita, mitä pitää miettiä sydämellä. Joten se ei ole silleen, että kaikki asiat tämän mukaan tai kaikki asiat ton mukaan, vaan se pitäisi katsoa case by case, että mitä tässä tapahtuu ja mikä... Mutta sitten se menee niinku toi puoleen juttu tekee mun mielestä siitä vähän niinku more, se tekee siitä less democratic in a sense, tiiotsä? Siinä kun sä nyt mainitset noin kaikki, niin mulla tulee yksi hyvä kirja, niinku, se oli yksi itsekin ja hän oli tuolla eduskunnassa. Mä en nyt vaan muista sen kirjan nimeä. Suomalainen vai? Joo, naispuolinen. Hän kertoi just tässä, mitä siellä tapahtuu ja miten se tapahtuu ja mikä on niin sanotusti pissaamisjärjestys. Ja se oli tosi niinku mielenkiintoista just lukea ja nyt kun sä mainitsit noin kaikki, niin just näin, miten puolue pitää sen niinku ohjat käsissä ja tolleen, niin hän mainitsi just nämä asiat tälleen, niin se on niinku todella mielenkiintoista. Jee, jollain tavalla näitä apinan näköisiä ihmisiä pitää niinku laumassa ohjata. Mä puhun ihmisistä, tiedätkö? Et jollain tavalla me pitää aisoissa, mut sitten niinku... Niin, I don't know. It's a tricky one. Miten sä johdat näin paljon ihmisiä ja se on taitolaji ja jollain tavalla se toimii about. En mä tiedä. Äänestäkää. Mun mielestä se on hyvä juttu. Äänestäkää sellaista ihmistä, joka ei poista mua täältä. Tiedätkö, niin mä oon vielä iloisempi. Yes. Mut joo, jos sulla ei mitään muuta, haluatko sanoa jollekin politiikalle jotain? Jos ei, niin let's call it a day. Hei, kiitos paljon, että sä tulit tänne ja mun mielestä oli tosi hauskaa ja mielenkiintoisia keskusteluja. Ehdottomasti. Mä sain tosi paljon irti tästä. Kiitos kutsusta. Tämä oli tosi mielenkiintoista tulla tänään. Kiitos.